terve, meikäläisen nimi on Jon Laksia, eräkävätulohuoneihin ja pari. Tämän aiheena on, milloin on munamarkkinat? No, mä sain eilen koronanappitiedon. No ei, mulla ei oo koronanappia. Että, joo. No, mä kattelin eilen Facebookiin, eilen viimeisen livin jälkeen. Eikin oo Shorts-video siitä ilmoituksesta, mutta tehnyt videonakin. No, milloin on munamarkkina? No, se on aina, niin kuin ennenkin, aina ennen juhannusviikkoa. Ennen juhannusviikkoa. Ja mikä päivä? Ja se on tietysti 18.6.2022. Siinä pitäisi olla munamarkkinat. Että, joo. Tai että arvakkaa kuka on innossa, niin no minä. Mä pistin jo siihen päivään jo 12 tunnin live-lähennys. Mutta tehdään siitä päivällä sitten oma video. Oi että 18. Olispa jo 18 päivä kuva 6.2022. En malta odottaa. Pakko kai se on vielä odottaa jotain 200 päivää. Et. Joo. Olisiko ollut 214 päivä siihen päivään, kun munamarkkinat on. Mitäs tai on munamarkkinoin? Nippoi! Et, joo, mä oon niin innossani. Eli 18.6.2022 silloin on suuret bileet. Eli munamarkkinabileet. Joo, se on moro.